Terve ja tervetuloa Eurooppa-nuorten verkkovideoiden pariin. Ollaan tänään täällä Turussa ja Turun Eurooppa-nuorten Cafe Eurooppa-tilaisuudessa, jossa äsken puhujana ja nyt sitten meille lyösti haastattelussa europarlamentaarikko Henna Virkkunen. Henna, kiitos sinnekin, että pääsit tänne Turkuun ja sitten vielä haastattelusta. No kiitos, oli tosi kiva tulla tänne. Mä oon seurannut Turun Eurooppa-nuorten toimintaa ja tiedän, että täällä on tosi aktiivista toimintaa. Että oli kiva olla teille puhumassa. No puhutaan ensin vähän innovaatiopolitiikasta, se oli tänäänkin aiheena. Sanoit tuossa äsken, että eurooppalaiset ja erityisesti suomalaiset yritykset on vähän jäänyt jälkeen tutkimus- ja kehitysinvestoinneissa ja ylipäätään meillä on Euroopassa vähän hankala tilanne tämän kokonaisuuden kanssa, niin miten Euroopan unioni voisi vaikuttaa siihen, että Suomeen ja ylipäätään Eurooppaan saataisiin enemmän tutkimus- ja kehitysinvestointeja? Kyllähän se tutkijoiden, samoin kuin näiden investoivien yritysten kannalta on kaikkein tärkeintä, että meillä on semmoinen riittävä vakaa säädösympäristö ja on riittävän pitkälle se näkökulma, että nyt tällä hetkellä esimerkiksi asetetaan paljon energiaa ja ympäristöön liittyviä tavoitteita, niin niissä on tärkeää, että se on riittävän pitkä se aikajänne, koska kyllä yritykset sitten pystyy kehittämään yhdessä tutkijoiden kanssa sen teknologian, jos ne tietää, että milloin ja mikä se on se tavoite, mihin pitää pyrkiä. Ja toinen on tietysti se, että pitää olla myös rahoitusvälineitä, että meillä on paljon semmoisia keksintöjä, jotka ei ole enää ihan yliopiston perustutkimusta, mutta ne ei ole ihan vielä valmiita kaupallisia tuotteita, vaan siinä välissä tarvitaan myös rahoitusta, että voidaan tehdä sitä kehitystyötä, ja se on ehkä se pahin käppi. Mutta sitten on tietysti tämä ylipäätään ilmapiiriin liittyvä ongelma, että aika monet Euroopan maat pyrkii jopa estämään tämmöisiä uusien innovaatioiden edistymisen, että me tiedetään, että monet nämä maailman isosti kasvavat keksinnöt, jotka liittyy ennen kaikkea jakamistalouteen, sharing economyin, kuten vaikka Uber tai Airbnb, monet Euroopan maat on tyystin pyrkineet kieltämään nämä tai estämään niiden toiminnan, ja mun mielestä se ei ole oikea tapa, että meidän pitää kannustaa yrityksiä ideoimaan ja kehittämään innovaatioita Euroopassa. No sitten toinen semmoinen iso teema, mikä tietysti nyt on ollut paljon pinnalla, niin on pakolaiskriisi ja se eurooppalainen vastaus siihen. Niin mitä sun mielestä Euroopan unionin tasolla pitäisi nyt tehdä vielä eri tavalla? Äsken puhuttiin paljon siitä, että meillä on hyviä päätöksiä, mutta sitten niiden täytäntöönpano jäsenmaissa ontuu ja se on aiheuttanut tietyn tyyppisen uskottavuusongelman. Niin miten Euroopan unionin pitäisi tähän tilanteeseen vastata? Kyllä mun mielestä se on ehdottomasti tällä hetkellä se suurin ongelma, että totta kai me voidaan sanoa jälkiviisaasti, että me ollaan tehty liian vähän ja liian myöhään, mutta on tehty kuitenkin päätöksiä, mutta se isoin ongelma on se, että niitä päätöksiä ei ole toimeenpantu, ja siinä pitää mun mielestä lisätä semmoista yhteistä painetta kyllä, että mä olisin itse valmis myös siihen, että Euroopan unionille annettaisiin myös yhteisesti enemmän vastuuta, ikään kuin operatiivista vastuuta toteuttaa näitä asioita, ja muun muassa tämä komission ehdotus siitä, että ulkorajavalvonnassa lisätään Euroopan yhteistä vastuuta myöskin, ja Euroopan unionin yhteisiä joukkoja ja valmiuksia, niin mun mielestä se on erittäin kannatettava asia, koska tämä ulkorajavalvonta on nyt yksi isoin ongelma koko Euroopalle, että se ei tällä hetkellä toimi niin kuin pitäisi toimia, ja sen johdosta on jouduttu Schengen-alueella käynnistämään sisäiset rajatarkastukset. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Henna Virkkunen. Kiitos, ja hyvää menestystä Turun Eurooppa-nuorille ja kaikille Eurooppa-nuorille. Te olette tärkeällä asialla.